Noniin, jes. Moikka. Ei. Mä oon kuule niin väsynyt täällä, että ja niin oli rikkaita ihmisiä ja nättejä eilen ja Mä niin nauroin, kun Sauli laittoi sieltä myöhemmin viestin. Täällä on niin paljon hirveän rikkaita ja nättejä ihmisiä. niin on rikkaita ihmisiä ja nättejä ja kuule skuppa virtas ja mentiin yhdessä kylpyyn ja Ei jummi. Ei Mä just sanoin, että ajattelin, jos Leena Hefner olisi ollut siellä, niin se olisi varmaan hyppinyt kaikkien mä oisin ottanut Leena Hefnerin ihan saman tien mun avekiksi noihin juhliin. Se oli niin. Mutta oikeesti ihan hyvä putousvoittaja. Sanotaan siitä nyt lyhyesti ennen kuin mennään. Sanotaan sitä, joo. Niin, mun mielestä oli ihan oikeesti ihan... Siis se oli sun suosikki. Mitä mieltä sä olit? No ihan loistavaa. Mä olin ihan fiiliksissä, kun se voitti. Mä oon niinku onnellinen Leena Hefnerin puolesta ja mä toivon, että Leena Hefneriä näemme vielä paljon TV:ssä. Niinpä. Siis joo, mä ainakin tykkäsin. Mulla tuli ihan se tyhjiö. Mä ajattelin, että apua nyt tää putoisi loppu, että mä en näe enää Leena Hefneriä. Sitten mä menin YouTubeen ja kirjoitin sinne Leena Hefneriin ja sieltä löytyi nämä kaikki videot. Mä katsoin ne putkeen vielä nauroin täällä itekseni yksikseni. Mut jutellaan tosta putouksesta vielä sitten tossa toisessa tutkassa. Tehdään toinen tutka, nimenomaan. Hei, no mut nyt... Mä oon niin paljon odottanut, että mä pääsen kysymään sulta Oskareista, koska mä ajasin, että me ei kestä, Sauli. Mitä kestää? No sitä, että sä oot siellä yhtäkkiä, mä näen kuvia, että tässä on tää Katy Perry, jonka tukkaa mä just viime viikolla kritisoin niin liian siniseksi, niin nyt mä tässä poseeraan sen kanssa. Mä sillä, No mä ajattelin, että se on ihan kiva nähdä se tukkateeksi silleen vähän lähempääkin, että on sit niinku kerrottavaa, että me pystytään sit oikeesti sanoa. Mut nyt pitää sanoa, että se Katy Perry tukka oli oikeesti ihan hieno. Mä tykkäsin siitä. Takinkääntäjä. Ei, mutta se oli hieno leikkaus ja se oli nätin näköinen. Mun mielestä Katy Perry näytti niinku ihan uskomattoman hyvän näköiseltä. Musta se on ensinnäkin vähän niinku laittunut vielä. Ja sitten se sen mekko, mikä sillä oli päällä, tää puku. Ja mun mielestä ei mua yhtään haitannut se sininen tukka enää siinä vaiheessa, koska se näytti niin nätiltä. Ja sillä on mielettömän isot ja niinku nätit silmät. Joo, totta. Ja sitten osaa meikata itsestä, tai siis kukaan ikinä meikkaakaan, niin tosi ja sit se on semmonen tyylikäs ja semmonen, tiedätkö, lungi ja jotenkin semmonen niinku... Jotenkin kun näin sen siitä läheltä, niin oli ihan, että ihanan näköinen ja ihan... Joo. No jutteliks sä senkaan jotain? No ihan kato tos vaan niitä näitä sanottiin, että morjesta pöytään. No olen mä sen nähnyt sen siellä synttäreilläkin. Niin, kyllä mä muistan sen. Tuttuhan se oli jo Katipää. Niin, just näin sillä että hi, how you doing? Oh my dear love. Kati. Ketä meitä näitä oli? Ketä meitä nyt oli? Hei, no nyt hei sit siis. Eli kerros nyt ensinnäkin, millainen paikka se oli? Siis millaiset on Elton Johnin bileet? Siis ne oli ihan mielettömät. Ei ollut yhtään mitään tietoa aluksi noista, että millaiset nämä juhlat on. Että en tiedä varmaan, että en ole aikaisemmin ollut Elton Johnin juhlissa, mutta siis se oli kyllä niin hienosti järjestetty. Oli semmoista kuule valkoista plyssimattoa. Ja siis valtava tila, se oli niinku iso teltta, minkä sisällä, mutta siis, tai mä en tiedä monta erilaista telttaa ja minkä kokoista, mutta ihan mielettömän kokoinen alue. Ja... Missä ne oli? No niin kuin West Hollywoodissa. Okei, oliko siinä useampi pystyttänyt jotain tämmöisiä telttoja vai onko siellä... Koska... Se oli niinku iso, se on tosi vaikea selittää, mutta varmaan ihmiset tuossa on niinku kuvia nähnyt, että sitten siellä oli erikseen se iso sali, missä oli justiin nämä pöydät ja sitten siellä oli erikseen niinku drinksupaikat ja erikseen tanssipaikat ja tosi hienosti ja tyylikkäästi järjestetty. No voit miettiä niinku tällä... No. Voin miettiä. Täällä näin, niin. Siis koska nehän on yhdet suosituimmat bileet. Valot ja kaikki screenit. Jotenkin se oli niinku tosi semmonen lumoava se koko paikka, se sali ja... Okei, eli hienoja sinisiä valoja ja pöydät oli laitettu kuule, niin oli laitettu nätiksi ja niin oli kuule skumpat ja kaikki. Mitä siellä syötiin? Ruokaa. Ai! Joo. Muistatko yhtään mitä ruokaa? Oliko se jotain niinku suupaloja, siellä cocktail-juttuja vai? Oliko se niinku cocktail-juttuja? Joo, vähän sellaisia cocktail, siinä oli... Niin. Kyllähän sä tiedät, kun tommoseen pöytään menee, kun siinä on 50 haarukkaa veistä, että milläköhän sitä aloittaisi ja sitten tulee niitä pikkupalleroita siihen, niin No oliko siellä millainen pukukoodi, että pitikö siellä kaikilla olla nimenomaan iltapuku vai? Eli niinku... niin. Sanotaan, että naisilla on juhlamekot ja miehillä puku. Oliko hieno kutsu jo pelkästään? Kai se on ollut. En mä oo nähnyt mitään kutsuja. Okei. Sä
vaan menit sinne, sä emme Joo, tiedä joo. mistään mitään. Hei, no Siinä hienosta oli nimi laitettu. Oli ihan oikein kirjoitettukin Sauli Koskinen siihen niin Niin. ihan sitä kiitteli, että siihen osannut. pöytään. Mitä? Siihen pöytään siis. Niin. Siistiä. No niin, mutta Joo. sä pääsit siis oikein pääjehun pöytään, niin millainen se Elton John nyt sitten on? No aika paljon ihmiset pyöri siitä ja oli niinku porukkaa sen ympärillä, mutta siis ihan pari sanaa vaihoi hänenkin kanssa ja niinku tosi mukavan tuntunen ja semmonen niinku, hyvä semmonen vitsiheittäjä. Ai! Niin, semmonen huumorimies. Okei, no loistavaa. Hei, odotas ihan sekunti. Mistä? Mistä? Anna ihan poikki. Voin sanoa, että mulla on ollut tänään kyllä ihan... En sano, että olisin nyt niin hirveässä humalassa ollut enkä mitään, mutta sanotaan, että vähän semmonen veto pois tuommoisten teiden jälkeen. Ai kauhean, kun siellä näkee niin paljon ihmisiä, se on totta. Ja sit kato sitä semmoista yhtä hymyilemistä, niin kuule oli kun pääkin vähän kipeä tänään ja tiikkä. Ai kumma juttu. Kumma juttu, jotenkin. Eukaperiasti sattuu, kun on ollut tälleen. Apua. Hei, no mut siis okei, eli siis mitä siellä syötiin ja sitten juotiin, et siellä ei ollut mitään tansseja tai mitään sellaista? No kyllähän sen varmaan sitten sai porukka tanssista mukaan. Siis itse juhla-aiheena oli se, että me seurattiin sieltä screeneiltä Oscar-gaalaa. Niin, eli te katsotte kaikkia. Kommentoiko ihmiset siellä sit niitä pukuja tai Joo, mutta se oli aika kiva sellainen niinku rennolla meiningillä, että ei siellä niinku kaikkeen pitänyt istua koko ajan pöydässä. Että sait siellä vapaasti liikkua ja kuuleskella ja niinku käydä moikkaa muitakin ja ehkä, et ei sun tarttunut. Että sitten aina kun se ruoka tuli siihen, sä voit käydä sen syömässä ja sitten taas liikkua. Ja okei. se on aika rento tilaisuus, ei mikään sellainen, että nyt istut tässä ja et saa liikkua kuin tyyli jollain mainoskatkolla, tiedätkö? Okei. No mitäs ihmiset kommentoi siellä noista palkinnoista? Mä koko ajan tiedätkö? Mähän tiedän, siis mähän on kaikkiassa noissa käynyt jo niin monta kertaa, että siis mähän nyt vaan sulta kyselen sillä niinku, kuhan nyt ihmiset saa sit tietää. Hei Sunnuntai-bileet, noita. Siis ihan, todella. No, mutta siis hei, mäkin olin tällä viikolla Finvoxin studiolla, viime viikolla niin tekemässä Idols Top 15, että musta toi on ihan melkein saman arvon. Sama juttu, samalla viivalla ollaan, kyllä. Mitäs siellä sit niinku kommentoitiin niitä voittajia? Oliks niinku The Artist sai paljon, The Artist sai paljon palkintoja ja Hugo sai paljon palkintoja, niin sanottiinko niistä jotain, tai Meryl Streepistä esimerkiksi, joka voitti jälleen... Siis kaikki se keskenään jutteli, ei siellä ollut mitenkään erikseen mitään sellaista ohjelmanumeroa, että kukaan olisi mennyt mihinkään lavalle mitään ilmoittaa tai silleen. Siellä sai keskenään sit ihmiset puhuu mitä puhuu. Niin, aivan. Mutta sä et kuullut sen kummemmin erityisesti mitään hehkutettavan te artistia tai mitään näitä parhaita... No kyllä kaikki hehkutti, joo, tosi paljon ihmistä hehkutti sitä artist-elokuvaa. Mä harmittaa itse, että mä en ole vielä nähnyt, mun piti itse asiassa tällä viikolla käydä kattoo se, mutta mä oon nyt menossa ensi viikolla, eikö tällä viikolla kattoo sen, varmaan huomenna. Joo. Ja sit tiedän siitäkin paremmin. Se Hugo mä olin nähnyt ja mun mielestä se on ihan loistava elokuva. Okei. Kato, mun pitää nyt kans molemmat mennä kattoo, mutta nyt pitää tosiaan. Okei, mahtavaa. No mut pitääkin käydä katsomaan. Mun mielestä oli ihan mieletön se Meryl Streep, miten se meni sinne lavalle ja se oli siellä silleen, tai heitti hyvän vitsi, että no niin, te varmaan täällä kaikki taas ihmettelette, että mitä tää ämmä täällä heitti. Mut se on niin hyvä. Mä en tiedä, eikö Meryl Streepillä ole varmaan eniten Oscareita niin kuin naisnäyttelijästä? No en tiedä, jos on 3, niin se on jo varmaan, ei sen enempää voi kellään oikeastaan olla. Mut musta oli ihana just semmonen, että puolet Amerikasta, että oh my god, again. Se oli niin hyvä. Se oli loistava. Mä kans katsoin ne livenä, kun mä heräsin joskus 6 ihan siis sattumalta kanssa, mutta sit mä olin, että nyt on pakko, kun kello on 6, niin mennä kattoo ne parhaat palat. Niin sit mä olin heti, mä just tulin suoraan siihen, kun parasta miespäänäyttelijää valittiin. Ja sit siellä on niinku George ja Brad ja sit Gary Oldman, niin mä olin ihan sillä, että voi mä voisin nyt halata teitä, kun te ette voittanut. Mut siis oi, että se Brad vaan komistuu. Ja sit musta oli niitten daamit oli niin mahtavan näköistä Angelina Jolie, vaikka se onkin niin superlaiha, että oikeesti olisi vähän ei ollut, se oli mun mielestä ihan nyt se näytti niinku vähän paremmalta, tai siis näytti siis hyvän näköinenhän se on kuin mikä ja näin, mutta sanotaan, että mikä se oli se edellinen kaava justiin, mitä mä katsoin telkkarista. Olisiko se ollut BAFTA tai mitä näitä oli, näitä Screen Actors joku... Nyt lyö ihan tyhjää. No, niitä on niin pirusti niitä kaiken maailman kaaloja ennen etukäteen. Mutta siis joo, joka no niin, oli, mutta kumminkin nyt näytti mun mielestä paljon paremmalta ja niin oli tosi...
Oli siis, joo, Niin, oli. Se oli upea. niin oli nätti. Ja pitää sanoa mun mielestä niinku Tom Cruisesta, niin musta tuntuu, että se on niinku, se on aina samannäköinen. Niin Se näyttää hyvältä ja se näyttää edelleen niinku semmoiselta nuorelta ja ihan samalta. Se on totta. Se ei vanhene siis ei ollenkaan. Ei siis ollenkaan, ja mä just luin Pitää just, käydä kysymässä jotain, että miten pysyy ton näköisenä vuodesta toiseen. Ihan niinku samalta näyttää. se varmaan juo niitä Summerin supersotteja, mitä siinäkin. Niin. Mut mä en oo oikeesti... Nykään itse. Niin, mut hei, siis sitä mä en tykännyt, kato, kun sit siinä tehtiin siinä välissä aina semmosia spiikkejä sinne, ne oli kato haastatellut näitä tyyppejä etukäteen, niin sit niitä näytettiin siellä pieniä paloja, niin sit kun tuli Tom Cruise siihen ruutuun, niin sit se oli just sen oikein, minä olen sitä mieltä, ja se flirttaili sille kameralle, kun ne muut vaan niinku siellä Julia Robertskin, niin ne vaan niinku kertoo, tiiäks näin, että no mä oon sitä mieltä, että näyttelemisessä on ihan niitä tää, ja sit tulee Tom Cruise, no siis näyttelemisestä on ihan niitä se. No, se on varmaan, se on flirttimiehi. Niin, mutta täytyykö sitä aina yrittää olla niin. Mut hei, Katie Holmes oli siellä Vanity Fairin bileissä, niin näytti tosi hyvältä ja on laittunut ihan järjettömästi sekin. Mut hei, nyt mä katsoin sieltä Elton Johnin bileistä, siellähän oli vaikka ketään. Niin siis juu, palataan nyt sinne, koska siis Heidi Klum Eronkin jälkeen... Kulumin Heidi. Kulumin Heidi. Heidi. Niin näytti ihan sairaan hyvältä siinä se oli keltaisessa mekossa. Joo, en ole ennen nähnyt livenä, nyt näin siinä, niin kyllä näytti niin oli nätti sekin. Eikö? Siis varmasti. On kyllä. Jutteliko mitään? En jutellut hänen kanssa yhtään mitään. Okei, no entäs Gwen Stefani, näitkö sitä? Sitä mä en itse asiassa nähnyt. Et siellä oli kyllä aika paljon porukkaa, kun siellä oli kumminkin varmaan semmoinen 900 ihmistä. Niin... Okei, niin että on oikein kunnon bileet sitten. Niin. No mitäs, ja sit siellä oli, ketäs muita siellä oli? Hei, Miley Cyrus, voi vitsi miten ihana mekkokin. Se oli siis siellä. Joo, se oli siellä. Just. No niin, no millainen se nyt sitten oli? Se oli... Mä en ole mikään hirveän hyvä niin kuin ihmisasiantuntija näin niin kuin, tämmöisten niin kuin small talkien myötä, mutta niin oli nauravainen, iloinen, nätti ja sen puku oli kyllä niin makeen näköinen. Ja sitten sen tukka ja ne punaiset huulet ja näin. Mutta siis semmoinen, musta se vaikutti semmoiselta iloiselta rempseeltä. Okei, no niin. Hei, ja sitten niin mun pitää sanoa, koska hyvin samantyyppisessä puvussa siis nähtiin Vanity Fairin bileissä toi Selena Gomez, eli toi Gomez vai miten se laustaa, Justin Bieberin tyttöystävä. Aivan mieletön. Jos mä saan valita nyt illan parhaimman pukeutuja näissä kaikissa kaaloissa yhteensä, siis se oli niin mieletön. Kyllä. Siis mun mielestä oikeasti, niin kun käykää, jollette on vielä nähnyt, niin käykää kattoon sen siis puku. Se oli aivan, siis se oli niin jumalaisen ihana, mä tykkäsin tosi paljon. Hyvin simppeli. Tänä vuonna oli muutenkin tosi simppeleitä pukuja. Niin oli. Ja, niin kun, mä en kauheasti tykännyt siitä sen naisen puvusta, kuka tää oli, joka näyttelee tätä Marilynia siinä. Michelle Williams. Niin, jotenkin sillä oli sen punainen puku, se olisi ollut nätti ilman sitä semmoista ihme jotain rimpsyy tässä niinku keskellä sitä pukua. Semmoista ihan niin kuin olisi joku minihäme laitettu siihen päälle. Se on totta, mä en tykännyt kanssa. Se oli sellainen ihme putkilo-mekko. Ja siis kun se on niin kaunis, vaikka se on lyhyet tukka, niin se on silti tosi naisellinen, mutta se mekko ei jotenkin, se vaan niinku roikkuu sen päällä. Joo, ootko sä nähnyt sen elokuvan? En ole nähnyt, mä haluaisin myös katsoa sen. Se oli ihan mielettömän hyvä siinä niin kuin näyttelee sitä Marilynia. Se oli niin kuin tosi hyvä. Mutta se leffa oli vähän, siis se leffa oli hyvä näin, mutta se olisi vaan kaivannut jonkun vielä. Tiedätkö, sitten, että siinä ei ollut mitään sellaista niin kuin huippua. Okei, koska mä näin niitä pätkiä siitä, on nähnyt trailerinkin, niin kyllähän se siis näyttää, siis, että se on ihan mieletön siinä. Joo. Ja siis Michelle Williams on oikeasti todella hyvä näyttelijä, mä tykkään siitä mielettömästi, että siis en ihmettele, että se on aina ehdokkaana siellä, se on tosi ollut useamman kertaa jo. Niinpä. Mut siis mitäs me nyt voitais sanoa niistä mekoista vielä? No siis, tänä vuonna oli vaan siis oli paljon hiuksia auki, niille ei ollut tehty hirveästi mitään. Sitten oli niinku ponnari on kuulemma nyt hirveästi in. Ja sitten juuri ei mitään niinku, ei koruja, hirveän simppeleitä, niinku, että se mekko on se juttu. Mikä on mun mielestä tosi kiva, koska mä inhoan niitä super isoja kaikkia koruja. Et siis, et musta oli, niinku, et jengi näytti aika sillain niinku, jengi näytti, tai noin meidän kaverit kaverit. Aika sillain niinku, vähän sellaiset huolittelemattomalta tavallaan. Mutta mä en esimerkiksi tykännyt Cameron Diazin mekosta yhtään, enkä oikein Sandra Bullockinkaan. Siellä oli nyt aika paljon, ja Natalie Portmaninkin mekko vähän sellaisia. Mä en ymmärtänyt yhtään sitä Sandra Bullockin sitä mekkoa. En mäkä. Entäs mitäs mieltä sä oot Jennifer Lopezin mekosta? Siitä on tullut kauhea tämmönen tissikohu, että sen vilautteli.
sitä ollenkaan. Se oli semmonen tosi avonainen. Se tosi avoin. Joo. No en mä tiedä, siis no, tuollakin kuule näkyy tuo juhlissa vaikka minkä näköistä avointa kuule sivusta ja edestä ja näin, että kyllä on sen verran nähnyt noita tissejäkin eilen, että nyt niinku muistaa enää kenen tissit jäi parhaiten mieleen. Niin mä voin niin kuvitella, että siellä oikein kilpaillaan. Tiedätkö sä yhtään muuten mitään siitä, koska siellähän on ihan hirveä kilpailutus tosta, että kuka saa laittaa kenenkin puvuun, ja nehän on valtion salaisuuksia, niitä ei kerrota kenellekään etukäteen, että kenellä on Versaacen tai kenen ikinä puku. Niin tiedätkö sä yhtään niinku siitä, että niinku, millaista se siellä on, että kuin salassa niitä pidetään? Mä en tiedä. Tiedätkö, kun mä en tiedä yhtään noista. Mä veikkaan, että se on niin eri asia, tiedätkö, ne on naisten puvut kuin miesten puvut, kun miehillä on aina yksi ja sama pukukoodi. Ja sit naiset saa, niin, joka on tosi ihanaa. Mut mähän vähän, kuule, toihan oli black tie niinku pukukoodi, että valkoista kauluspaita ja musta puku ja niinku solmio pitäisi olla vissiin, tai sitten rusetti. Joo. Minähän laitoin kuule ihan harmaan puvun ja mustan kauluspaidan. Niin. Just noin mitä tehdäkin. Vähän rikkoa. Hei, jossain Elton Johnin bileissä, jossa Elton Johnillakaan ei koskaan ole mitään ihan perussettiä päällä kyllä todella. Joo, ei. Niinpä, voi vitsi jo. Mä että en mä kumminkaan sinne Oscar-gaalaan mennyt. No hei, mut nyt sit vielä kysyn siitä, koska se Oscar-gaala oli tosiaan siellä Kodak-teatterissa, tai siis itse asiassa konkurssiin mennessä Kodak-teatterissa. Se oli hassua, kun 2 päivää ennen ei ole enää Kodak-teatteri, ja kaikissa mainostetaan, että no sekin oli ihan super siis vitsi. Niin miten se oli siis suljettuna, joko se on avattu, se koko street? Siis mä en itse asiassa tiedä, mä en tiedä. Mä oon sanonut, että mä en ole tänään liikkunut täällä. Ai niin joo. Kotoa kuule yhtään mihinkään, että. Ja itse asiassa en ole niinku, mä en nyt ihan hirveästi siinä ympäri muutenkaan nyt pyörinyt, mutta mä vaan luulen, että se olisi nyt jo auki kyllä. Niin. Mut okei. Ai se aika nopeasti avataan. Joo, eli siis se oli niin siellä oli niinku erikseen ne bileet, noi oli sit tuolla, ja sit siellä oli ympäri kaupunkia kai muutamia muitakin bileitä sitten Oskareitten aikaa, eiks niin? Oli tää varmaan tosi paljonkin niinku eri paikoissa, ja okay. Oli jatkoja ja kaiken maailman juhlia. Okei, te ette mennyt siis, te olitte niin sanotusti siellä koko illan, että se oli myös teidän jatkopaikka. Siis se oli niinku periaatteessa ihan illanviettopaikka kanssa. Niin justiin, aivan. Niin. Voi vitsit sentä. No millainen fiilis? Sano niinku yleisfiilis, Oscar-päivä, millainen se on siellä? Onks ihmiset hyvällä tuulella vai onko se jotenkin, onko se, että nyt me kaikki näyttäydytään, että minä olen pukeutunut niin ja sitten hymyillään siellä kaikille näin? Vai millainen se? No okei, varmaan Eltonin niin, no en mä tiedä, siis niin, no en tiedä sit taas, kun en oo siellä kumminkaan se itse Oscar-gaalas ollut, että siellä voi olla, mutta siis sanotaan, että olihan se niinku makea, että kaikki näytti niin, tiiäksä, oli laittautunut ja kaikki oli semmoisen hyvän meiningillä. Mut sit se, että kaikki on kumminkin ihan niinku tuollakin, ketä näkyy niinku normaali-ihmisiä ja rentoja ja tiedätkö, ja kaikkihan on. Ja sitten kun on vähän tommosia taiteilija-ihmisiä ja näin, niin ei se mistään niinku politiikasta jutella. Niin, aivan. Hei, mut musta toi on ihanaa. Ja sitä se just on. Siis tavallisia ihmisiähän ne kaikki on. Ja varsinkin keskenään, niin ei siellä kukaan ole sit sen suurempi stara. Huomasitko sä, että esimerkiksi siellä olisi jonkun tietyn tyypin ympärillä pörrätty paljon enemmän? Ei, ja sitten niinku kaikki, ketä siellä näkikin ja näin, niin kaikki, tiedätkö, jos sä itse ystävällinen ja nätisti hymyilet ja näin, niin kaikkihan on sulla. Tiedätkö, että en mä nähnyt siellä ketään, että siellä olisi ollut joku semmoinen niinku oikein superdiiva tai. Niin, just niin. Mutta tota se sit on, että tavallaan se sit on ihan sama, että missä sitä sit juhlii. Niinku, että niin. Se on ihan sama. Just niin. Okei, no mut sekin on nyt sit koettu. Juman kekka, kyllä sä saakeli näet kaiken maailman paikkoja. Hittolainen. Okei, no mut hei, eiköhän tässä nyt ollut kuule tämän vuoden Oscar-gaaloista niin paljon, että nyt me jatketaan seuraavalla tutkalla. Hei, piti kysyä sen verran vielä Oscar-gaaloista, että tuliko Suomessa tätä tämmöistä Oscar-gaalavalvojaisia taas? Tuli. Kuka siellä oli juontamassa tai tekemässä tai sanoi? Siis Heikelän Jussi oli siellä ja sitten siellä oli Arman ja ketäs siellä nyt oli kommentaattori? Toi Jussi Saartamo, Saartamon apua. Joonas Saartamon. Siis tää ihana näyttelijä, apua nyt unohtuu kaikki nimet. Okay. Niin ja sit soi mennä samaan aikaan puhelinkin täällä menee ihan sekaisin. Niin ja sitten ja sitä ennen oli siis Anne Kukkohovi ja Jarkko Valteen niin semmoisen pukuanalyysin. Ai siellä on noin paljon porukkaa. Joo, se Red Carpet-osi on siis erikseen. Niin okay. Teki joo siis. Mutta mä kattelin sitä vähän silloin sitä alkua ja sit loppua, mutta niin ainahan ne on aika samanlaiset, et ei siinä ollut. Tänä vuonna ei ollut hirveästi erikoisia puheitakaan, niin se oli vähän. No joo. Niinpä. Mutta niin hei, mut ihana oli kiva kuulla Sauli, millaista siellä oli. Mä oon niin onnellinen. Hei, oli ihan mahtavaa. Mä pahoittelen kaikille nyt, että mä oon täällä vähän tämmönen väsynyt ja uupunut ja näin, mutta niin ymmärrätte varmaan. Ei ymmärretä, et saa anteeksi. Ja hei, huomasitko, on värjännyt hiukset?
On tumme. Joo, mä katoin itse asiassa, että nyt näytät vähän erinäköiseltä. Joo, hyvä. Joo. Mä oon sulle valittanut, että älä jumankekka pidä niitä harmaita hiuksia, niin nyt on Saulikin vetänyt vähän tummemmaksi. Siis mä joskus vielä täräytän teille kuvat, että mulla oli viime tutkas pipo päässä, niin mä et ois ikinä halunnut nähdä mun hiuksia. Okei, mitä niillä oli tapahtunut? Ne oli jotain ihan jotkut mustat vai? Vai keltaiset, siniset? Aha. Lähes hiippas. Kiva just, mutta hei, tollaisin usein käynyt, just ennen kuin sä oot lähes jonnekin tärkeisiin juhliin, sä vedät jonkun värin päähän. No sanotaan, että oli ihan itse aiheutettua. Aha, just. Sä oot laittanut pää johonkin ruostettu nyri. Okei, no niin, mutta hei, jatketaan muilla aiheilla hei seuraavassa tutkassa, joka varmaan sitten tulee huomenna. Mutta ihanaa Sauli, kiitos paljon, että kerroit meille kaiken, mitä me ollaan täältä haluttu kuullakin niistä juhlista. Ja ei sitten muuta kuin heipsa rallaa vaan kaikille. Heipsa! Tosi virkeänä.